Come on. Ei vit, ei vittu Slender-referaatio, ei vittu. Mene nyt perseeseen. Kerää kaikki 8 sivua. Vittu, ei Slender-referoi. Vittu. Mä en edes muista mikä se sana on. Viittauksia, ei Slender-viittauksia. Ei vittu. Ei vitun perseen. Ah. Ei saatana. Minkä takia ei? Nothing here. Hei, siellähän on yksi. Oikeesti. Kuka vitun kusipää keksi tämmösen? Kuka on niin kusipää, että keksi tehdä amnesiaa Slender-viittauksen? Kertokaa mulle. Ei jumalauta. Kiitos vaan. Se oikeasti, se joka teit tämän customin, tämän full conversion modin, niin mä toivon, että en mä tiedä, että sulle tapahtui huonoja asioita. Noin, 2 sivua. Tää on ihan perseestä. Tää on aivan helvetin perseestä. Mä vaan ootan, että millä, siis mä en yhtään osaa odottaa, että millä tavalla ne viittaa Slenderiin. Siis niinku, että minkä näköinen juttu tulee säikäyttää, mut sitä mä nyt tässä pelkään. Ne on voinut keksiä ihan mitä tahansa. Minne mä edes meen? Mä en tiedä. Tää on ihan paskaa. Mikä mun paristojen tilanne on? Joulupukki, joulupukki, valko parta vanha ukki. Miss mun lappu, täällä on Slender, vittu mä kohta kuolen. Jouluyö, juhlayö, päättynyt. Anteeksi kaikki, että mä olen hiljaa, mutta mua vähän jänskättää. Tää ei ole kiva, koska mä en, siis kun tää on pahin, kun mä en osaa odottaa. Se on tietää aina, että jos ne, jotka osaa tehdä näitä modeja oikeasti, niin ne on voinut tehdä niinku melkein ihan mitä vaan. Se on nyt, jotka tekee peruskustomia, niin tietää aika hyvin mihin ne, kun mä oon itse kokeillut tehdä kustomia, niin mä tiedän jotain niitä juttuja, mitä tässä pelissä voi tehdä, kun sä teet kustomia. Mutta sit kun sä lähet niinku, sit kun ne osaa tehdä just full conversion modeakin ja sillain, niin kyllä se tietää, että ne osaa tehdä kaiken näköistä. Mä oon ihan varma, että tästä tulee jossain vaiheessa vaan sillain, mä nostan jonkun neljännen lapun, niin tästä tulee sillain, että mun ruutu just välähtää sillain Slender-tyyppisesti. Mä oon aivan varma tästä. Nyt. Mä en yhtään tykkää näistä äänistä. Mikä nyt linnut helvettiin, että mä en tykkää teistä. Ja siellä on valo. Yes. Valoa. Onks tää se sama, missä mä olin jo aikaisemmin? Mä rupeen kattele ympärille samalla lailla kuin Slenderissä katseltais. Miten Slenderissä katseltais? Missä on lappu? Ei tämmösiä vitu Slender-viittauksia, tää on niin perseestä. Tää on niin paskaa. Tää on aivan... Tää on ihan analista. Ei jumalauta. Missä on? Where's my goddamn paper? Siellä on valo. Mut onks toi se... Onks toi se keskitalo? Kaikin keskipiste. On. Tää on juuri se. Niinpä niin. Sanokaa, miksi mä tulisin tänne ja miksi mä menisin avaan näitä kaappeja. Koska mä oon idiootti. That's why. Lähetään tänne suuntaan. Täällä on varmaan. Täällä on varmaan jossain semmonen.
Mä en yhtään pidä tästä. Mä en vaan pidä tästä. No niin, samanlainen tunneli. Tää kiva. Ei siinä mitään hyvin ne on tätä tehnyt, mutta mä en vittu nauti tästä. Oikeasti. Ei. Mitä se ihmisille kuuluu tänä hienona päivänä? En tiedä minä päivänä katsotte, mutta hienona päivänä. Mitä ihmisille kuuluu? Onko teillä ollut mukavaa? Onko se ollut hyvä sää siellä päin? No niin, se on ihan mukava. Come on. Where is my garden paper? Mä ootan vaan sitä, että mun taskulamppu sammuu. Se on niin varma, että mun taskulamppu sammuu ihan kohta. Ei pistä tästä pois. Ei! Viidasla. This ain't fun at all. Paparappa. Onks tää sitä päärakennusta taas? On. Mennään tänne. Oh! Saatana! Vittu mä säikähdin ihan vitusti. Oh! Oi saatana. Ei helvetti, tää on perseestä. Tää on niin syvältä oikeesti. Tää on niin syvältä. Jee. Aamulla kuninkaiden aamu. I can't go no further. You alone must stand against the Prince of Destruction and his mortal servants. Come on. Come on. Etto tosissa. He must not have the Amulet of Kings. Take the Amulet. Give it to Joffrey. He alone knows where to find my last one. Find him and close shut the Chaves of Oblivion. Ja nyt mulla ei oo valoa. Mä en näe yhtään mitään. Mä tiedän, te ette näe mitään, mä en näe mitään. Ja mä voin sanoa, että tää ei oo kivaa. Please sano täältä, jos tää löytyy paristoja. Anna mun löytää paristoja. Tarvitsen paristoja. Mä tarvin valoa. Anna mun Sä et oo tosissas. Joo, mene sinne kaappi. Mitä tässä tapahtuu? Joo, nyt siellä on noit vitun joulupukkeja. Mitä taas tapahtuu? Mä en voi siis liikkua nyt itse. Mitä hittoa tässä tapahtuu? Järjestättekö te mulle joku tanssiesityksen? Tää... Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Mä vaan juoksen ihan vitun nopea tästä läpi tonne. Heippa! Ja pääkäytämään, no niin, hyvä sinne niin. Mä en... Mikä tää... mikä tää piano mus on? Pam. Noniin. Hip hip hurei. Mä en näe yhtään mitään. Mennään, no niin, nyt päästään dining halliin. Yes! Dining hall on paras, koska siellä on ruoka. Ja ruoka on hyvä. Senhän nyt kaikki tiesikin. Ja taas odotellaan 4 viikon latausta. Okei, tää ei kuulosta yhtään kivalta. Tää kuulostaa aivan helvetin huonolta. Joo, mennään tänne. Tää ei vaikuta hyvältä.
tää ei... Sanokaa mun sanoneen tästä, ei seuraa hyvää ihan oikeesti. Hetkinen, mulla oli jossain... Three pork sandwiches, 7 eggnog, 2 caramel apples. Löydäks mä täältä ruokaa? Mä en tiedä. Ei vissiin, koska mä pystyn nostamaan noita. Eli mennään siis pois. Sai tulla tämmösen kivan pitkän käytävän tänne saakka tulla. Todella mukava. Tää olisi ihan kiva nähäkin jotain. Hyi vittu. Mitä nyt tapahtuu? Antakaa mulle please haristoja. Haristoja, please. Mä haluan nähdä jotain, antakaa mulle haristoja. Miks et sä pelin customin tekijä antanut mulle haristoja? Joo, on Tinderboxia, kiva, mutta osaisko haristoja? Mä arvostaisin meinaa paristojakin. Timmy, you must help. 5 of our brothers have been locked in the freezer. You must rescue them. Bring them back here, and if you rescue them all, we'll make it worth your while. Okei, eli nyt meidän pitää auttaa possuja. This makes sense. Taivas. Come on. Siinä on teidän ensimmäinen bossu. Mä autoin sitä. Toinen bossu. Itse mun olisi, jos mä olisin tajunnut, niin mä olisin, tai siis olisin tiennyt tämmöisestä, niin olisi voinut ottaa siinä ihan kentän alussa sen tyypin, joka on immuuni kylmälle. Se olisi ollut meidän aika jees. Come on. Yes. Seuraava. Mä oon ihan varma, että kun mä nostan ton viimeisen ylös, niin jotain tapahtuu. Yes. Ois mä menettänyt elämää? En. Yksi vielä. Come on. Yes. Saanko mä pelastettu kaikki 5? Onks tossa 5? Mä pelastin 5, come on. 1. 2 3 4. Missä se 5? En mä näköjään pelastanutkaan 5. Mä oon ihan varma, että mä keräsin niitä äsken jo 5. Noni, nyt. Siinä on. Tosta pääsee läpi. Onks mulla mitään, millä voisin rikkoa? Ei. 3 pork sandwiches. Hetkinen, antoks ne... Palkitsiks noi possut mut just näillä? En mä oon ihan varma. Vissi. Vittu, sä et ole tosissas! Mene vittuun! Toi oli aika halpa veto. Toi oli ihan helvetin halpa veto. Come on. Ei tollasii vittu yllättää vai yks pannaa selän takia. Ei. Ei tollasta. Toi on ihan perseestä. Nyt mene please pois. Mä tiedän, mulla varmaan sanity aika alla. Ei oo. Please. Mene pois. Mene pois. Entä jos mä menen nyt tänne? Entä jos ne haamut tuleekin syömään tänne? Tuli vaan nyt mieleen.
Entä jos? Ei sitä tiedä. Ei, kyllä mä veikkaan, että ne syö siellä, missä ne oli alunperinkin. Mennään siis takaisin. Lähtikö se tyyppi pois? Taisi lähteä. I should check the dining hall first. You missed a key. Dining hall. Eiks dining hall ollu niinku täällä? Vissiin joo. Tai siis, no, siis onhan tää pakko olla dining hall. Mikä muu on ruokailusali kuin tää? No mutta ei se voi olla mikä muu. Täällä on ihan varmaan vaikka jumpscare, kun mä nostan sen avaimen. Misköhän täällä se on? Se on jonkun lautasen tai jonkun leivän alla. Jos se nyt edes siis on täällä. Mikä huomenna pois? Jos se on... Come on. Missä se avain on? Missä se on? Tinderboxit on aina jees. Missä hitossa se avain on? Eikä sitä olisi laitettu minnekään niin typerään paikkaan. Jo just joku lautasen alle, sehän on vaan typerä. Katsotaan nyt kuitenkin. Mä en usko. Onks mun... Ei. Ei oo mitään, millä mä voisin leikata tuon porsan alta. En kyllä tiedä, ei se taida olla missään lautasen alla. Joo. Ei oo missään lautasen alla, eli mennään takas. Mä en itse asiassa oikein edes tiedä minne, hetkinen. Siellä oli se possuhuone. Täh, mut toi on dining hall. Mitä ihmettä? I should check the dining hall first, you missed a key. Vittu, mä kokeilen, tää on typerää, mutta mä kokeilen näitä. Joo. Nope. Eiku hetkinen. Täällä oli matkan varrella jossain. Ah! Varista. Mä huomasin tässä, kun mä juoksin sitä tyyppiä karkuun, mä huomasin siinä ohi mennessä, että hetkinen, siinä oli... Hei, kaikki pelat palautu täytyy, jei. Eiks täällä ollut yksi possu lisää? Mun mielestä täällä oli... Takas. Hetken käydys vielä kerran nolla. Noni. Statua Clove. Äkkiä pois. Oh, ja mä vahingossa rikoin sen seinän siinä mun vieressä. Yes. Mä vahingossa rikoin sen seinä. Vittu, jos toi spawnaa uudestaan. Ei spawnaa. Niin kun mä tuota silloin aikaisemmin, kun kävin siellä kattelemaan niitä possuja. Aikaisemmin, kun kävin kattelemaan niitä possuja siellä, niin tota, huomasin, että siinä oli seinässä semmonen, missä on niinku, että se voi rikkoa jollain. Niin mä näköjään tossa vahingossa, kun mä heittelin noita kamoja, niin saisin näköjään rikki sit samalla. Okei, nyt mennään tänne siis. Noni. Ja täällä on se haamujen huone. Hei vain. Mä toin teille ruokaa. Minne mä jätän nää? Hei! Haamut! Mihin mä jätän nää? Onks teillä jotain lautasta, mihin mä voisin laittaa nää? En mä tiedä. Ihan sama ei sitten. Ei kiinnosta. Koska... Jolo. Pitäisikö mun mennä takas sinne? Voisi käydä tsekkaan, mitä siellä oli siellä reijäs. Hetkinen. Täällä oli jossain se... Täällä puolella on jo se...
tyyppi, jolta puuttuu osia. Täällä. Yeah. Laitetaas. Hetkinen, missä ne on? Oh. Missä ne osat on? Missä on osat? Mulla on niitä osia, mut missä ne on? En tiedä. Ihan sama antaa olla. Eikö se on varmaan silloin, kun mä klikkaan niitä, niin sit kun mä oon klikannut joka ikistä niitä osia, niin sit ne vaan niinku ilmestyy tolle. Mä veikkaan, että se menee niin. Koska jos ne ei ilmesty mun inventoriin, niin eipä siinä oikein muuta vaihtoehtoa ole. Mennään takas living quartersi. Koska täällä mitään jänskää. Ja taas venään on 4 viikon latauskuutua. Tää on mukavaa. Aina yhtä mukavaa. Ootella latausta. Noniin. Sitten missä mun... Jaa, mut paristu taas. Minä mun piti mennä? Miksi mä tulin tänne? Ai hei, mitä tuolla? Mun piti mennä sinne Hetkinen, jos mun nyt ihan väärässä paikassa. Siis mun piti mennä sinne... Miks mä pääsen tonne enää? Ei vissi. Tai oliks joku näistä sivuteista? Ei vissi. Mun piti mennä sinne, missä mä rikoin se seinä, niin sinne takas, mutta eiks mä pääse sinne? Ei, mä en pääse sinne enää takas, just joo. Ei sitten! Ei mennä sinne enää. Siellä olisi ehkä voinut löytyä jotain mielenkiintoistakin siihen, mistä mennään sit reiästä läpi, mutta oh well. Ei sitten. Mennään kattoo storage, kun me saatiin siihen nyt se avain. Tänne. Tosta. Noni, päästään tutkimaan varastoja. Varastohuoneet on aina mukavia Amnesiassa. Ne on niinku ehdoton ykkös semmonen suosikkipaikka. Joo. Täällä tulee peppuraiskaus. Mä en yhtään pidä tämän paikan tästä niinku... Mä en tykkää tämän paikan ilmapiiristä. Ei siinä oo jotain. Kinderboxen. Chipperi. Onko siellä mitään? Ei. Tää on varmaan aina. Hello, no privacy here. I'm wrapping presents. You better get out of here. Hide. Quick. Have you seen Timmy around here by any chance? No. Oh, well, okay then. Well, goodbye. I'm dreaming of a book. Vittua tästä tapahtuu. He is so weird. Joo, toi on vähän outo kieltämättä. Sushan ei oo mitään vikaa, sä oot vaan niinku possu. Ihan vitun iso possu, jolla on jouluhattu. Vois mä kävellä susta läpi? En mä kyllä tiedä, haluaks mä kävellä sua päin. Toi ei ollut yhtään kiva. Mennään tänne, chipperillä. Paskataan toi. Miten niin ei voi... Entäs tähän? Come on. Voiks mä olla brutaalia käyttää chipperiä suun? Hämärän chipper. Of course! Voinko mä käyttää niitä suuhun? Ei siinä tapauksessa ne on tänne. Varmaankin. No ei, kun ne on just tänne. Noni. Mitäköhän pahaa täällä tapahtuu? Tämmöisissä huoneissa tapahtuu aina jotain pahaa. Hei, lappu.
Ei hämähäkin seittiä. Ei mitä tahansa muuta, mutta ei hämähäkin seittiä. Jimmy, you must save your brothers. He's been locked up in the cells along with two other. He has the key, you must escape the nutcracker. Okei. Siis... Jos toi hämähäkin seitti viittaa siihen, että tulee hämähäkkiä, niin I'm fucking out of here. Siihen mä en lähe. Mä en mitään niinku... Mä en mitään peleissä pelkää yhtä paljon kuin isoja hämähäkkejä. Ja Amnesiassa isot hämähäkit... Skyrimissa... Niistä tulee ihan vitu huono, mutta kun Amnesia on muutenkin kauhupeli, niin mä en vittu siinä voi yhtään sietää hämähäkkejä ihan oikeesti. Siis mun... Mä en vaan vittu kestä niitä. Mä en taas nauti tästä paikasta, missä mä oon. Ei Iron Maideniä. Anteeksi, mä tykkään Iron Maidenista bändinä, mut ei.